Jatketaan. Right, eli tultiin tänne, ja tänne vaikuttaa ilmiselvältä ovelta. Että sinne mennään, mutta mitä näillä näissä on? Tossa se ei yhtään mitään, ne ovat seinäkoristeet käytännössä. Loputtomat kanaalit. Perus. Panoksia tuli ihan mukavasti, että kai täällä tulee jotain hienompaa tappelua lähiaikoina. Granaatteja ne kyllä tykkää tarjot. No sen ei se yksinkertainen syy, että tossa on se ratkaisu tohon ongelmaan. Ja se saattaa epäonnistua sitä käytöä. Okei, se näyttää tykkitoni jossakin, mutta niin, mä ajattelin, että niitä granaatteja on niin paljon tässä sen takia, koska olisi niinku tarkoitus räjättää nyt tolla. Mutta kai me sitten käytetään ihan vaan pinkkiä. Tohon oveen. Tohon. Vai tuolta läpi? Näenkö minä tuossa reijän? Pelintekijät tajusivat pelitestatessaan, että he eivät antaneet tarpeeksi selkeitä ohjeita siitä, mitä sinun kuuluu tehdä. Ja tähän antoivat loputtomat kanaalit. Elämä meni taas vähän mielenkiintoiseksi. Oleks nyt ihan... Siis mitä ihmettä? Siis mit... Mä kyseenalaistoin pelisuunnittelun aika vahvasti tässä kohtaa. Pakko sanoa. Mut yleensä kun näkyy tommosia sinisiä viivoja, siis niinku viimeksi kun näkyy noita niinku sinisiä lasereita, niin ne oli kytketty granaatteihin, miinoihin, siellä Nova Prospektissa. Eikö ne nyt, siis toi, mä ihan totaisesti odotin, että kun mä kävelen tästä, niin mä räjähdän. Okei, mennään eteenpäin. Niin koetaan säilyä hengissä. Hauskaa. Kyllä. Joo. Okidoki. Tuleeko niitä nyt jostain? Ei. Okei. Tule. Tuolta. Joo. Mä olin näkeväni siellä vihollisen, mutta se taisi olla vaan energian latausasema. Okei. One at a time. Alright. No, nyt kun tiedän tämän. Se tässä pelissä on kimiikkiä, mutta pakko sanoa, että mä en nyt oikein fanita niinku granaatin heittofestiä kimiikkinä. No, minä vielä enemmän. Nyt kun pommittaa omaa rakennusta, no niin epätoivosi. Okei. Okay. Eteenpäin. Hyvä valaistus. Oliko panoksia? Ne tulee jopa käyttöön. Aina kannattaa katsoa mitä rappusti alla. On pieni sääntö, että sieltä löytyy laatikko, jossa on helaa. Okei. Okay. Joo, kyllä. Onko lääkintänaisella lääkkeet mukana? Ilmeisesti. No, tai sitten se vaattaa ton mukaan, sekin on yksi ratkaisu. Anteeksi. No, sotilastukikohtaan hyökkäämisessä on se etu, että sieltä löytyy panoksia.
Pakka sanoa, että te pysytte siellä. Te pysytte. Ei se... Vaan tonne. Eikä se nyt jatka tajua, että se on... Jos sä haluat kuolla, niin mä en voi estää sua. Sitten käydään näkymässä tää lääkepakkos. Toivotaan, että sulla on jotakin. Kiitos. Kuoliko se nyt oikeasti? Ei tainu. Okei. Mä en näkään ruumista, että missä. Tuolla on tommonen. Minkä nyt tällä kertaa nyt sitten tiedän, että se pidetään tuohon alaosaan se laukaus gravitikanista. Häh? Eikö toi ole energia? Ilmeisesti ei. Okei, ne on niitä generaattoreita. Siis onks sä nyt oikeesti, silloin kun se oranssi energiakuula on tossa alaosassa, niin silloin. Se ei ainakaan tuntunut tottelevan parilla ensimmäisellä klikkauksella. Oi voi. Sitten aloin yhtäkkiä vihaamaan peliä, mistä minä pidän hyvin paljon. Mistä ne jätkät tulee? Come on! Joo, sieltä tulette. Miten niin on yksi niinku ikkunoita? Okei. Mistä ne tulee? Sinne pystyy ampumaan niitä ikkunoita läpi ja minä en. Mä en tykkää näistä, en mä tiedä miksi näitä kun siis sanotaan vaikka sokkisotilaat, kun ne tulee niin lähelle aina. Käyn nyt muutenkin imeemään luotiin enemmän. Tai sitten mä vaan en osu päähän, sekin on vaihtoehto. Joo, mennään kivellä takaisin just. Tää taisi olla se, mistä me tultiin. Tultiin tänne. Joten me mennään nyt vasemmalle. Kaveit, menkää tonne. Minä sä voit syödä luoteen, jos sä haluat. Sä kestät ne. Se voi kannattaa laittaa healthpackkejä tohon vierään. Toi oli se gravitikanin hienompi... Hienompi toissijainen granaatti tyylinen juttu, energia, laukaus, joka atomissa on ihmisiä. Joo. Älkää hyppymiinaan kuitenkaan. Kyllä, nyt nää punaisia ei enää räjähtää. Joo. Eli joo, nää vaan aiheuttaa räjähdyksen. Amma mitä? Ollaan tieteellisiä. Okei, oltiin tieteellisiä. Saimme nyt sitten uutta tietoa, joka ei vastannut odotuksia. Right. Eli ne sulkee oven ja sitten menee lukko. No, sitä kun tästä ne kiivetään. Koska joku idiotti on suunnitellut nämä. Miten ne koittaa savuttaa? Vai pommittaako ne ihmisiä, jotka on ulkona? Sekin on vaihtoehto. Joku yrittää tulla auttamaan meitä. Kuulemma ne kaikki tyypit, jotka hyökkäs tonne, paitsi Koodan ja se joku rannan tyyppi, niin ne kuoli. Että tuo, lähetetään lisäporukka. Sinne vaan päätyy, sit jää, jee! Juoksee kuolemaansa. Joo. Ei, gravitikan. Okei, tuolla näkyy maali. Maali ja määränpää. Sitten vähän kiipeillään, semmonen käsitys tulee. Aina vai pystyäks me kiipeillä tästä? Vastaus on ei. Okei.
Elikkä ton putken päälle pitäisi vaan päästä. Eli mennään täältä matalaksi. Tästä takas ylös. Hypätään aika hasardisti tähän. Tänne, kyllä. Pakko sen takia räpäyttää koko ajan päälle ja puhdistaa taskulamppu, koska se on niin rajallinen. Okei, okay, tää tohon, ettei tarvi uudestaan mennä tohon hazardiin kohtaan. Sitä täytyy mennä vähän matalaksi. Joo, ja kyllä, täältä päästiin. Ja pois päälle, kyllä. He suunnittelivat sen varaan, että tuolta kapinaiset eivät pääsisi tuolta toiselta puolelta. Tai tunkeutuja yleensäkään. Joo, nää tykkään näistä aluksen äänistä. Ne on suunniteltu selvästi joukonhallintaa varten. Sotilaita kuuluu. Joo, ei käy. Tää teki epämääräistä. Siis ne on noit samoja, joita mä pystyn ampumaan. Mä en tykkää teidän yksipuolisesti lävistettävistä ikkunoistanne. Tässä minun mielipiteeni! Joo, kavit, joska... Okei. Okay. Meidän lääkintonainen kuoli, totta kai. No, hölmöt kuolee ensimmäisen. Hän oli minun edessäni, ei minun takanani. Siis niinku, mikä idea näissä ikkunoissa on? No jotenkin tärkeää, mikä on se mielestä. Mulla on tämmönen epäilys, että sitten mennään siihen toiseen suuntaan. Juu, täältä ei päässä enempää läpi, joten backtrackataan. Toivon mukaan olen oikeassa. Siis surullista olla väärässä. Mistä te meni liitelle sitten? Jossakin räjähti. Okei, vetää pussiassa se. Kaverit kuolee yksi tällään. Granaatit on kyllä vaan niinku suurin tappaja. Suurin tappaja tässä pelissä. Joo, tuolla. Eikä toi mikä ollaan niin otettu. Täältä toinen puoli tästä, okei. Vai onko tuo sittenkään toinen puoli? Ollaanko me otettu tämä vai ei? En osaa sanoa. Ei. Se vaan muuten näyttää siltä, kun se pokku olisi vapaana. Älkää sinne. Missä? Siellä. Right, mä olen vähän loveilla, että jos se vapaa, niin vaan tapaa ne kaikki. Kuitenkaan se ei tee yhtä vahinko. Suoja sinä minua. Ole henki hevessä. Kikapu! Olemme toistaiseksi hengissä. Mutta backtrackkaan silti. Koska täällä oli helttiä. Paitsi että ehkä me selvitä tarviks mitkään. Mulla on semmonen vainoharra, että tuleeko ne jo ajoittain vai sen mukaan, että me ollaan niinku edetty. Okei, okay, tuolla on kama. Tää näyttää paikalta, johon tulis väkeä. Mutta näyttää tyhjältä. Kyllä, tuntuu hyvältä. Okei, sitten tehdään tää kohtaa kunnon tallennus, kun meillä kunnolla helaa. Haluan, että jos johonkin kuollaan, niin joudutaan lataamaan, niin ollaan sitä vaikka tässä. Okei. Olittepä kova äänisiä. Meitä on piirretty. Ei ole ensimmäinen kerta. Jos me vaan olla täällä,
Tää on hyvä paikka. Eiks oikein? Jos ne tulis tänne sisään. Ja ottais granaatin naamaas. Päteeks ne oikeesti niinku ampuu noista? Ilmeisesti. Oho, se tappaa. Siis revolveri tappaa jopa noin superpanssaroidut tyypit. Okei. Mielenkiintoista. Alright. No nytkö vasta? Joo. Jos mä vaan heitän sen niitä päin, se todennäköisesti on tehokkaampaa. Nää. Okei, no hyvä on. Mä en nimittäin tiedä, että toimiiko toi. Mut kokeillaan kuitenkin. Kyllä sen nämä räjähti. Kai sen jonkun niistä tappo. Vasta se. Okei. Ehkä. Au! Niitä tulee ihan hirveesti. Okei. Uusin täytys. Let's try again. Noin nopeasti ne on loppu ne panokset. Tuu tän takas. Ja nyt vähän turhan hyviä syömään luoteja. Tää on vaikeeta! Tämä on jopa haastavaa. Ammuin ne paarnia. Sinä siihen. Ja sitten tämä toinen tänne. Sitten mennään tähän kulmaan piiloon, koska me kuoltiin. Sitten valmistautaan tappelemaan henkemme edestä. On tällä nämä myös granaattiakin. Joo, pysykää siellä, jos selvisitte hengissä. Ne kaikki kuoli, erinomaista! Joo. Kyllä. Sitten käytetään valtava määrä panoksia, koska me tarvitaan SMG-panoksia. Okei, sitä ei päästä. Okei. Right. Selvisimme. Erinomaista. Teillä toi on kunnon tallennus, kyllä. Koska se edellinen tuli ihan tarpeen. Kyllä, ja sit saatiin lisää tämmösiä. Siis se oikeesti, joo, kun se tekee aika ison niinku pulssiallon. Se on vaan se temppu, että saa sen niinku räjähtämään oikeassa kohdassa sen tämän pulssikiväärin toissijaisen. Okei. Okay. Ilkivaltaa. Okei, okay, ladataas tallennus. Lähinnä, koska tuli vähän tapettoman kivuliasta. Tiedätkö, menee ei sitä välittää siitä tosta yhdestä, jos se vaan niinku sammuu. Okei. Okay. Kyllä on nyt mennä, siis... Tää vallankumous vaatii todella paljon kapinaalisenkiä, mutta toisaalta me ollaan tapettu vielä enemmän kombainia, että se voi jätää siltäkin kannalta. Mut niinku... Miksi tää on niin... Täytyy osua kuulaan.
Siis niinku... Ja silloin kun oltiin sillä aukiolla... Jos mä vain kyseenalaista. Se tuhoutu. Se on se pääasia. Mä kyseenalaista vaan ne säännöt, että minkä mukaan ne tuhoutuu. Mitä? Katolle tai jotakin. Löysit populaa. Jop. Joo, vihollisetkin ampuu noita. Se on se vähän ikävä juttu. Heitä itteeni granaatilla taas. Katolle! Nämä käyn keräämässä näiden panokset! Vaino vai katolle mennään täältä ilmeisesti, joten tuo pani. Kasuaalisti juoksee miino, he. Sitten joskus. Kipua. Mä olin aika vaino haaste tekenä tuon yksi, koska toi oli niin kivuliasta. Selvittäisi enemmänkin. Me selvittiin tuossa sen verran smoothisti, että... Näin ja sen takia on tallinta. Mutta tuo, me saatiin ohjuksia, mikä saa mun tepeilemään, sit tulee ilma-alus. Suutukko! Mä en kyseenalaista, mitä te pääsitte tänne. Liitä taivassilta. Okei. Nyt tosiaan me kyllä tapettiin kaikki, jotka on täällä rakennuksessa. Et se tavallaan auttaa tänne tulemisessa. Joo, sinko. Siltä varalta, että peli ei automaattisesti antanut sitä sinulle siellä yhdessä paikassa. Tai pakottanut sinua ottamasta. Kuole jo! Osama taakkus vois olla parempi. Mut se vois olla huonompikin. Ne kuolee, se on se pääasia. Nää imee niin paljon luoteja. Onhan ne aina tehnyt, mutta silti. Right, tyyppejä toisella puolella. Pysykää tässä, koska mä aion sniputtaa. Älä sano, että täällä snipuja. Aha, päätti tulla tänne. Siis ne on sokkisyyppejä. Tää on niinku kunnon sata menossa vai? Meidän täytyy... Kyllä, ampukaa noita tyyppejä vaikka. Se ampuu myös meitä. Joo, siis täällä on kunnon kapina menossa. Ne aloitti suurhyökkäyksen meikään sen jälkeen, mikä itse asiassa ihan hyvä idea, koska mä nirasin niin paljon sotilaita. Okei. Okay. Vahva implikaatio ammuttua. Täytyy saada parempi näköyhteys. Tehdään sitä ylös-alas kikkailu, mitä mä tein silloin Nova Prospektissa. Tarvitaan lisää ohjuksi. Koittakaa mennä suojaan, jatkat. Okei, mistä me saadaan ohjuksia? Siinä on miina. En usko, että se auttaa kauheasti.
Mut mä yritän kuitenkin. Tää musiikki on niin kovalla huijoka. Okei, ei, kyllä niitä pakko löytää jostakin. Täältä, okei. Vain vähän kiven alla. Mä epäilen, että tulee useampi kuin yksi. Oi, ei potteja, ei potteja, ei potteja. Tää on niin hankala näköyhteys. No, kai ne robotitkin tottelee ohjuksi. Tää on jotenkin sitke näiden ohjusten alasampumisen kanssa. Okei, vielä yksi. Ei, vielä yksi. Menihän se siitä. Pitäisikö mun ampua tota? Joo, on oikea vastaus. Ei anneta sen toipua. No, se nyt ottaakin näitä vastaan. Come on! Tietenkin näyttää siitä, kun saattais vahinko. Se vaan pakeni paikalta. Huh. Okei, etsitään parempia asemia. Se tiputtaa sotilaita tonne. No on muuten se silti. Aina vaan, että toi ei riittänyt. Me tarvitaan lisää ohjuksia. Kaikki mun kaverit on kuollut. Taas! No okei, baan on ehkä jossakin. Tai baani. Se taisi olla baani. Baan! No joo, kuitenkin. Ottakaa tuosta. Joo. Täytyy muistaa, että tässä automaatti ei ole aina taakin laukaus. Tää on yksi tämmönen taas. Tuolla on tykkipesä. Aivan. Okei. Lisää pakkeja löytyy. Voin jopa avata sen, huijolko. Kerää vaan panoksia. Tuolla on toi robotti, mutta jos meidän ei tarvi tuota sitä, niin mä en tuho sitä. Tsoike! Geronimo! Ottakaa nyt granaatti. Ei meidän päälle! Eikä tohonkaan. Se oli taktinen kamikatse. Right. Oi, alkaa. Joo, varsin olisi kyllä tappaa aina. Mä heitän sinne granaatteja.
Mä ammun taas itteeni granaateilla. Tää on todella paha tapa. Tai epäterveellinen. Ennen kaikkea epäterveellinen, mutta hei, mä hengitän vielä. Ladataan. Okei. Okay. Tässä porukka kasassa. Meillä näyttäisi olevan tohtori myös, joten tuo... Joten hielaa minua, kiitos. Mä haluaisin vähän helaa. No. Tänne päin. Noin. Suostisitteko nyt hiilaamaan? Joo. Kyllä. Oi voi. Kiitos. Ja mä olen nähnyt meemivideon siitä, että ne on liian avuliaita. Kuinka paljon meitä on? Okei, okay, yhtä soi kuin jättirobotit. Sinullakin näyttäisi olevan. Mun olisi pitänyt ampua tää tyyppi ylhäältä. Ne syöi aika paljon noita. Okei, tästä tulee mielenkiintoista. Mihin te tiputitte sen? Liian kauas on oikea vastaus. Sorry. Nyt mä juoksen täältä näin. Koska... Auta... Armias, että mä en halua olla vaan näiden kavereiden vasta. Ei mulla mitään haju, mihin nää tyypit pudotti nää. Antaako mulle GPS? Eli kai tää nyt GPS-sii tuhonnut maailmalta. Sitten mennään täältä. Mulla on epäilys, että ne ei ole täällä. Joo, anna mulle ohjus. Sulla on sinko, niin käytä sitä. Siis se täytyy oikeasti löytää se. Löytää se boksi. Onko tää peli nyt... tosissaan? Te ette kertonut mulle, että mihin te laitoitte ne ohjukset! Niinku ihan oikeesti, nyt mä tajutin pari kamikatsetehtävää ihan vaan, että mä saan tietää mihin ne laittoi ne ohjukset. Okei, okay, ei oo tuo. Mennään eteenpäin sitten. Ohjuksia löytyy. Miten toi ohjus voi edes mennä noin? Okei, täältä niitä löytyy. Sitten ne loppu. Eikä me saatu yhtäkään noita matalaksi. Tää on vaikeeta. Ei auta se, mä ammun itteäni.
Mä olen todella, todella hämmentynyt näiden ohjusten fysiikoista. Siis kyllä näiden pitäis kuolla näihin. Noin! Ei edes räjähtänyt. No on kyllä aikamoisia hämähäkkejä. Jos yritätte saada ihmiskunnan puolelle, niin älkää tehkö robotista hämähäkkejä. Kui monta näitä on? Siis niinku edes kaverit ampuu hiukan. Toinen juttu, että tekeekö ne oikeesti mitään vahinkoa. Mä oon vaan niinku nyt spämmin pikatallennuksi. Ei tässä tuu mitään, jos mä oikeesti joutuisin joka kerta ampumaan uudesta. Ne tekee niin paljon vahinkoa. Mä vihaan tätä osuutta. Hyvin. Hyvin paljon. Tämä ei ole kohtuullista. Nyt vaan venailla. Nyt vaan venailla. Että ne lähtee jonnekin muualle. Missä ne ohjukset nyt sitten on? Täältä löyty. Mä katkaisen jakson. Ja sillä, sitten kun mä tulen takaisin, mä tiedän tarkalleen, mistä löytyy kaikki peliohjukset.